Tervehdys. Eikä se olekin mukavaa, että koko maassa liputetaan sen kunniaksi, että Tampere täyttää tänään 242 vuotta. Tosiasiassa taitaa kuitenkin olla liput liehumassa sen kunniaksi, että tänään on kansalaisvaikuttamisen päivä, sillä 1.10.1906 astui voimaan laki yleisestä ja yhtäläisestä äänioikeudesta. Täällä taka-alalla, kuten kuvasta näkyy, syyskapina on vaihtunut Oktoberfestiksi. Eikä ketään näy siis sen paremmin Mannerheimin tiellä kuin eduskunnan pihan urmikollakaan. Poliisi järjesti siistin, mutta määrätietoisen operaation ja lopetti mielenosoituksen tällä kertaa lyhyeen. Poliisi on muutenkin kunnostautunut näyttävästi rahain hankintakampanjassaan, sillä suorastaan nerokkaana voi pitää tapaa, jolla poliisi ilmoitti yhteistoimintaneuvotteluiden käynnistämisestä samaan aikaan, kun eduskunta aloitti valtion ensi vuoden budjetin käsittelyn. Vastaavaa nokkeluutta ovat aiemmin esittäneet kenraalit, jotka ovat poliitikoilta tarpeen tullen kysyneet, että mikä osa maasta jätetään puolustamatta. Koronarajoituksia puretaan nyt sellaista vauhtia, ettei tässä oikein hitaampi tahdo pysyä perässä, mutta ei ole näitä pysyvän oikein kaupat tai joukkoliikennevälineetkään. Mitä pitäisi ajatella esimerkiksi siitä, että maskin käyttö on nyt siirretty jokaisen omaan harkintaan? Tosin niin se on näyttänyt olevan tähänkin asti, ainakin julkisessa liikenteessä, vaikka siellä kuinka olisi ollut jokin virallisesti määrätty maskipakko. Mutta eikäs nopeasti käynyt sekin muutos, että lakattiin seuraamasta päivittäisiä tartuntalukuja oikeastaan heti, kun media ymmärsi olla julkaisematta niitä. Et ei se nyt enää niin hirveästi kirpase, onko niitä 300 vai 500 vai 700 päivässä. Juna jyskyttää kohti vapautta. Näin kai se on nähtävä. Kohti vapautta luulivat kulkevansa myös britit, joille Brexitissä luvattiin kohtalon ottamista takaisin omiin käsiin, mutta tulikin Neuvostoliitto. Bensapulan ehkä kestäisi jotenkin, jos olisi kaljaa, mutta nyt näyttää siltä, että Briteissä ei aika ajoin kaupoista ja ravintoloista löydy sitäkään. Eihän tässä oikeastaan auta enää kuin James Bond, No Time to Die. Tarvitaan vielä yksi Bond-elokuva, lupa tankata, ja sillä Aston Martinilla jonon ohi, License to Refuel, pysykää turvassa.